sinimusta liike oli ottanut nyt kantaa NATOon, niin miten tämä homma toimii? Joo, se varmaan liittyy nyt siihen, että tässä tammikuun alussa on käyty keskusteluja Sveitsissä NATO-jäsenmaiden ja Venäjän välillä siitä, että tulisiko NATOlla olla oikeutta laajentua itään ja esimerkiksi, että voisiko Ukraina liittyä osaksi NATOa. Ja Venäjä on taas painostanut, että NATOn ei tulisi edetä yhtään lähemmäs Venäjän rajaa ja että se on valmis toimenpiteisiin sen varmistamiseksi. Joo, teillä on tiedote tässä. Mä en ole ehtinyt lukea tätä, mutta mielestäni itsenäinen Suomi on teidän kanta. Kyllä se on, koska siis tämä keskustelu pomppaa aina esiin silloin, kun Venäjä tekee jotain, ja se vaikka niin kuin, on mitä tahansa mieltä siitä maasta, niin varmaan kaikki on samaa mieltä, että se pelaa hieman eri säännöillä, mitä läntinen Eurooppa. Että se on sellainen valtio, mikä pystyy käytännössä kadottamaan oppositiojohtajiaan, eikä kukaan vingu siitä, että ne katoaa jonnekin, tai kukaan ei uskalla vinkua. Että siinä joku semmoinen tietty aasialainen niin kuin mentaliteetti, mikä sillä on edelleen, tai tämmöinen Neuvostoliitosta peritty, että joskus tapahtuu vain pahoja asioita, on parempi olla hiljaa ja katsoa muualle. Se on vähän sen kaltainen valtio. Niin sitten länsi on aina ihan paniikissa, jos se yrittää tehdä neuvotteluja, koska lännellähän ei ole käytännössä omaa asepuolustusta, vaan se nojaa täysin NATO-järjestelmiin. Jos miettii jotain Saksaa tai tämmöisiä, jotka on isoja talouksia, niin niillä on käytännössä hyvin pienet omat puolustusvoimat. Niin, ja sitten Euroopan unioni, joka pitäisi olla tämä niin kuin poliittinen keskusjohtoinen supervalta, niin se joutuu jatkuvasti konsultoimaan NATOa näissä turvallisuuspoliittisissa kysymyksissä, koska sillä ei ole omaa armeijaa. Niin se vaan osoittaa sen, että vaikka Euroopan unioni olisi taloudeltaan paljon laajempi ja isompi kuin Venäjä, niin se voi olla täysin hampaaton se edessä. No, jos sä vastustat NATOa, niin eikö sä pelkää, että sut leimataan putinistiksi niin kuin VKK? Meillä on paljon hehkutettu VKKta, että VKK-listoilla kaikki pääsisi läpi, mutta on kuullut. mutta niillä on vähän, niin kuin VKK niin kuin konsepti on ihan mielenkiintoinen, että sä yhdistät kaikki suvakit, rasistit ja sulla on ihmisiä, jotka haluaa lisätä rahaa turvapaikanhakijoille ja sitten sulla on toisia, jotka haluaa kuolemanpartioita turvapaikanhakijoille, niin se voi olla aika mielenkiintoinen valtuustoryhmä sitten. Niin, mä oon vähän miettinytkin sitä, että jos niin samassa neuvotteluhuoneessa lähdetään sorvaamaan eduskuntavaaliohjelmaa, niin siellä olisi Musta Barbaari ja Sarat Safak ja Valomiekka ja sitten siellä olisi Soldiers of Odinin aktiivit ja että minkälainen siitä ohjelmassa sitten tulisi. Joo, se on koko kansan läpileikkaus. Se on ihan totta. Mutta sitten tässä vähän avataan tässä meidän ulostulossa sitä, että tämä koko keskustelu jommasta kummasta puolesta, niin se on vähän, eikä edes vähän, niin kylmään sotaan sidonnainen jakolinja. Että jos miettii, että miten alun perin amerikkalaiset varuskunnat ja venäläiset varuskunnat, niin miten ne ovat ilmestyneet Eurooppaan, niin ne on toisen maailmansodan tuotosta. Ja silloin kun Eurooppa käytännössä jaettiin etupiireihin, ja se jaettiin etupiireihin voittajavaltioiden kesken. Ja läntistä puolta jäi sitten miehittämään Yhdysvallat, ja mä käytän termiä miehitys, koska esimerkiksi Saksan tilanteessa niin amerikkalaisten sotilaiden läsnäolon yksi tehtävistä oli se, että Saksa ei asestaa uudestaan. Ja Naton omassa historiikissa todetaan, että vaikka Naton läsnäolo on usein perusteltu kommunismin uhalla, niin se on vain osatotuus. Naton tehtävä on myös hillitä militaristista nationalismia Euroopassa, liittämällä se tiukasti Yhdysvaltain etupiiriin.
Ja Varsovan liittohan näki tämän asian ihan samalla tavalla, ja jos Jonnet ei muista, mutta toisen maailmansodan aikana niin Neuvostoliittohan käytännössä lakkautti kaikissa alistamissaan maissa kaikki ei-kommunistiset liikkeet. Ja sitten miettii Suomeakin, joka oli ainakin nimellisesti itsenäinen, niin täältäkin ihan toisen maailmansodan seurauksena niin lakkautettiin kaikki suojeluskunnat, IKL, Lottasvärd, monet julkishallinnon tehtävät puhdistettiin ja korvattiin kommunisteilla ja niin edelleen. Ja niin tämä jakolinja sitten nykyään, että okei, olet tänne vai idän puolella, niin se on siinä mielessä harmillinen, koska kumpikaan niistä osapuolista ei suhtaudu nationalismiin mitenkään myötämielisesti, varsinkaan valkoisen nationalismiin. Jos miettii, mitä Yhdysvallat on käytännössä, niin se on pelkkää niin kuin homotransuilua, demokraattisia ihmisoikeuksia. Ja sitten on Venäjä, joka luulee olevansa edelleen Neuvostoliiton manttelin periä. Ja tämä on hauska tämä konflikti, mikä nyt Ukrainan rajalla on, niin Venäjä on muun muassa julistanut, että Ukrainan hallinto on natsihallinto. Eli siis pienet tekijät, tämmöiset broke, niin vastustaa natsipassia, mutta se, että sä vastustat natsihallintoa, niin se on paljon kovempi juttu. Joo, kaikki on aina natseja. Niin on muakin sanonut, ja oikeuden mukaan mä olen niin. Ehkä Ukraina on provosoinut, ja korkeimman oikeuden näkökulmasta se on ihan oikeutettua kutsua heitä natseiksi. Mutta sitten se on niinku hauska, jos mietit, että sulla on niinku kaksi osapuolta, tämmöinen läntinen sotilasliitto ja sitten tämmöinen niinku itäinen federaatio, ja kummakin taistelee omien sanojensa mukaan autoritäärisyyttä, fasismia ja natsismia vastaan. Sitten pitäisi valita se, että kumman puolella sä oot. Niin. No, ja totta kai mä ymmärrän sen, että me ollaan pieni maa, niin me ei voida tehdä suoraan semmoisia julistuksia, että okei, me lähdet tähän leikkiin, vaan mä oon tolkun ihminen ja vedän siitä välistä, mutta se on kuitenkin siis se, että jos täysin vapaat kädet ja saisi päättää, että minkälainen olisi ideaali niin kuin maailmanjärjestys, niin mä oon siinä saksalaisille antamassani haastattelussa ja myös tässä ulostulossa avannut sitä, että semmoinen unelmien Eurooppa olisi vähän tämmöistä Puolan tai Unkarin kaltaisten kansallisten hallintojen muodostama suhteellisen löyhä, mutta päättäväinen sotilasliitto, joka tuottaa itse omat aseensa ja valvoo yhdessä omia rajojaan ja estää ruskean massan saapumisen Eurooppaan. Että se ei olisi Euroopan unioni, koska Euroopan unioni on rakennettu toisen maailmansodan raunioille, vaan se olisi nimenomaan nationalististen eurooppalaisten hallintojen yhteistyöjärjestö. Niin, no Ukrainassa ei varmaan tule tuomioita vihapuheesta ja siellä ei varmaan kuulustella mistään typeristä jutuista, vaan tämmöiset asiat, niin ne on vaan täällä niin sanotussa lännessä ja se on aika... Ja Venäjällä. Sitähän moni ei tiedä, että Venäjällä on hyvin tiukat antisemitismi- ja vihapuhelait. Ja niitä sovelletaan myös hyvin mielivaltaisesti, että jos on joku vaikka tämmöinen, mitä he käyttävät itse termiä ultranationalisti, se on vähän niin kuin meillä äärioikeisto. Eli jos olet sitä mieltä, hei hetkinen, että eikö niin kuin Venäjä tulisi asuttaa venäläiset, niin sitten sä oot ultranationalisti. Joo, mutta mä en usko, että jos mä olisin Venäjällä, niin en mä usko, että mua kuulusteltaisiin yhtä paljon kuin Suomessa. En mitenkään usko, että ne kytät vaan heittää sinne ilmoitukset roskiin, kun siis näiden suvakien tekemät nämä ilmoitukset, niin ne on sitä tasoa, että hei, meillä on jotain ihan muita juttuja tässä tutkittavana. Mä oon monesti niin kuin pohtinut, että tämä Intermarium-projekti, mitä monet ukrainalaiset nationalistit väläyttelee, niin se kuulostaa hirveän hyvältä, mutta sillä on vaan semmoinen ongelma, että aika moni niistä itäisen Euroopan maista, jotka olisi niin kuin henkisesti terveitä, niin kuin Unkari, Puola, Tsekki ja nämä, niin ne on Naton jäseniä. Että ne ei hyötyisi mitään siitä Intermariumista, ja toisaalta on sitten se, että jos sulla on sotilasliitto, niin sillä pitäisi olla myös ydinaseita. Muuten se on turha sotilasliitto. Ja yhdelläkään näillä Intermarium-mailla ei ole ydinaseita.